Kun mulla on avajaiset, niitä ei kannata jättää väliin. Mä pistän oven kiinni, älä jätä päätä väliin. Luvassa musiikkia ja pientä syötävää. Takarajat pukkaa päälle, älä ihmettele jos ei tuu töitä yhtään. 13. tammikuuta alkaa tulla hoppu. Tässä pari riimiä ja Limeriks hoitaa loput. Yes. Tervetuloa. Tuomaksen avajaiset. Ihaile, nauti. Tervetuloa, oot täällä kun kotona, sot oikeassa paikassa, jos taidetta odotat. T-U-O-M-A-S. Toivottavasti maistuu myös syötävät ja Limeriks. Ne tulee laulaa pari laulua, ota kaveria, kärjestä ihakataulu. Purusta Oulu, taiteellista touhu, kättä lippaa ja kostuta se suu. Ihaile teoksia, nauti. Joo, tee olot erittäin mukavaksi.